rahoitus. Dynamioitti meikki. Kosmettinen namiointi on meikki pyrkeiden ja tajaleiden käyttöä. Pilottaa kasvojen tai vartaloon epämuotoistumia tai epämuotoistumia. Kosmetiikka, namiointi, voitteet kehitettiin ensimmäisen kerran toisen maailmansodan aikana kirurgit, jotka katavat taisteluun entäjien samat massiiviset palovammat. Napuri, henkilö, joka asuu käytimen tai henkilön viereen tai vieressä. Puutarha oli napureiden kadehtiminen. Napurimassa kuvan tulos lähialueelle. Nämä 14 napurimata ovat Kiina. Alueen 3. suurin maa. Mutta maailman väkirikkäin maa. Afganistan, Bhutan, Intia, Kazakstan, Kirgisia, Laos, Mongolia, Myanmar, Nepal, Pohjois-Korea, Pakistan, Venäjä ja Tajikistan. Vietnam, napuripitäjä, seurakunta, joka on lähellä. Napurisopu, asenne, on ystävällinen ja hyödyllinen napureille. Synonymi. Hyvä napuruta, hyvä napuruta, napuruta Antonius, enablinus, kiusamaton, disposition, tyyppi ystävällisyys. Ystävällinen disposition. Napuristo, piiri etenkin yksi, joka muodostaa yhteisön kaupunkiin tai kaupunkiin. Hän asui Bostonin varakassa napuristossa. Napuritalo oli jättimäinen, maanalainen, myyntimarkkinoiden tehdas. Napurus, napurusto, merkitys vanhuksille, tietyn paikan, henkilön tai esinen ympäröivä alue. Hän halusi lähteä napurustosta.